Ai saakeli! Ah, herranjumala! Herranjumala! Mistä näitä sikiä? Mitä te tuutte siellä? Jaa! Okei, sinne meni luutit. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa tänne uuden survival-videon pariin, jossa me pelaillaan tosiaan vähän tosiaan survivalia. Ja pelaillaan ilman shadereita tänään, syystä että mä onnistuin vähän pissimään mun shader-asetukset, jotta se näyttää ihan kamalalle. Ja me ei mitään äkkiä tästä, onks meillä rautaa missä, tuolla on vähän rautaa. On kans vähän keppeä. Elikkä tarvitaan crafting table, joka me voidaan asettaa tuohon. Voidaan myös tehdä näin. Näin ja näin. Elikkä seuraava työhän meillä olisi siis se, että me käytäis vähän hakkaamassa täältä tätä akasiapuuta jonkin verran. Meidän puut on näköjään kasvanut, mitä mä kasvattelin tuohon viime episodissa. Niin, hakataan vähän akasiapuuta täältä meille itsellemme ja mitäs muuta. Tehdään meidän lattiaa vähän. Rakennetaan meidän taloa tässä episodissa jonkin verran. Mä ajattelin, että mä tekisin tästä jonkun 30-minuuttisen, 25-minuuttisen jakson ehkä. Tää hajoi ihan just noin. Ja sitten tästä näin ja noin. Okei, meillä on loppu ruoka just kesken. Onkohan meillä mukana? On meillä mukana vähän se. Hyvä on. Jes, ja näillä mennään. Sitten rupetaan hakkaa tätä puuta tästä. Ja tosiaan, niin, no. Mä ajattelin, että mä kuvailen vähän tätä survivaaliakin tässä. Syystä, että tää on oikeasti aika hyvä. Hyvä pelimuoto. Tässä ei niin paljon tarvii kato miettiä kanssa katsoa sitä, että mitä tässä niinku, kuinka paljon tähän pitää keskittyä tähän peliin itessä. Mä voin aika lailla aivottomana pelata tätä ja aika pitkänkin ajan jakson ilman, että niinku tekees pahaa. Ja täällä on tää kylä, mikä me ollaan löydetty aikaisemmin. Elikkä meillä on muutama kylä tässä meidän lähistöllä, mistä me ollaan tietoisia. Täällä on lisää tätä aavikkoa. Okei. Ei mitään mielenkiintoista siellä. Ja joo. Katsotaas nyt äkkiä, ettei näy mitään ihan älytöntä. Minkä takia tän tarvitsis enää tulla uudelleen? Okei, täällä on pupu. Mä en kyllä tavaa sitä pupua, koska se voi olla tappaja pupu. Tappaja pupu ja sitten ei olekaan kiva. Okei, tässä ei ollut luolaa. Täällä on luola. Okei, se on yhden blokin luola. Heitetään vähän renderitissaan se isommalle. Ensin tuntuu vähän lokaavan ja kohta se tasoittuu se FPS sit. Voisin rajata sen kyllä se FPS. Tässä nyt 12, se on ehkä hyvä. Mä katsoin äsken, että toi blokki kellu. Häh? Mistä lähtien blokit on kellunut Minecraftissa? Jaa. Okei, me löydettiin sienimetsä. Me ollaan niinku keskellä periaatteessa kaikkia biomeja tällä hetkellä. Aavikkoa, sit on, mikä tää on? En tiedä, ja sit tuolla on lisää aavikkoa ja safaria ja vaikka mitä. Tässä on kalojakin. Jaa. Aha. Ai täällä on liian varjosta mukaan silleen, että sä voi olla mun ystävä. Jaa. Mielenkiintoista. Okei, täällä on lampaita. Tapetaan niitä muutaman tästä meille. Täällä rupeekin itseasiassa tulee yö. Onks täällä mitään mielenkiintoista? Täällä on jotain. Mennään tänne päin. Tää meidän talon rakentaminen aina nyt menee vähän näin, mutta joskus me voitaisiin yrittää jopa keskittyä oikeasti siihen, mitä meillä on meneillään. Siellä on noita! Vitsi, jos sieltä heität mua päin potio, niin oot kyllä ninja. Ai saakeli! Se tulikin lähelle. Au.
Tuominen sattuu yllättävän paljon. Se koittaa edelleen heittää mua tuolta. Mistä mä näin kauan tää potioni vaikutus kestää? Hei, ihan oikeesti, tää ei yhtään kiva. Mä on puol HP. Meillä ei periaatteessa yhtään silleen valmis ruokaa. Joten mä olen aika... fucked. Ai jaa. Se kestää vielä. Kauan se meinas, että kestää? Mistä mä näen kauan se kestää? Okei, nyt se loppu. Mistä Minecraft 1.14 mukaan enää näkee, että kauan se kestää? Tuommoinen efekti, mutta mä en mene tuonne luolaan kyllä vielä. Okei, mä juoksen ehkä pakoon vaan. Tapataan tästä yksi lehmi. Lehmi. Tässä matkalla, niin saadaan vähän lihaa ja sitten me voidaankin juosta. Juostaan. Okei, creeperi. Okei, siellä on toinen creeperi. Tää ei ole yhtään kiva leikki. Okei, siellä on skeletoni. Voidaan saa kivakoa. Okei, me voidaan vaan uida. Kukaan ei näe meitä. Uiskennellään. Jumpit kai ei osaa uida, joka on ihan kiva. Sitten ne muuttuu joksuus vesijumpeiksi, ja ne heittelee sua keihäillä, ja sitten siellä, okei. Semmoset setit sieltä. Puder. Ei. Onks tuolla... Kai toi on toi sama edes. Eiköhän se oo se sama. Mikä me löydettiin viime episodissa. Niin se voi olla uusi. Vitsi, täällä on paljon luolia. Mikään ei käytännössä estä mua periaatteessa menemästä tuonne. Paitsi, että meillä ei ole ruokaa kyllä melkein yhtään. Keskellä yötä luolailemaan. Ihan tosi hyvä idea. Okei. Sieltä ei löytynyt mitään. Nää vuohakuureissut on aina vähän tämmösiä. Ei oikein koskaan tiedä mihin nää päättyy. Kuinka syvälle mihinkin luolaa. Tää jatkuu. Selvä. Okei, täällä on oikeasti jotain. Täällä on oikeasti jotain, joka on aika siistiä. Hakataan nämä raudat tästä. Hakataan tuo lepakkokin. Mitä lepakosta saa, kun ne hakkaa? Ai ei mukaan mitään. Selvä. Nyt on niinku ihan turhia eläimiä. Sokin vähän rauta. Onks tää tämmönen mineshaft vai mikä tää on? Mä en ihan oikeesti oo edes perillä näistä nimityksistä. Näin näitä UHC-termejä, joita mä en oikein osaa. Pääsee vielä alemmaskin. Hui. Tässä täällä ei ole nyt luolaspaidereita. Ei myrkyt. Okei, me voidaan itse asiassa lähteäkin pois täällä. Mulla ei ole yhtään mielenkiintoa olla täällä. Oh god no. Aika nopeasti päästään kyllä uimalla ylöspäin. Ei, me hävitettiin meidän vesi just. No. Okei, mutta ollaanko me koko yön hereillä? Eiks Minecraftissa ole joku tämmönen lisäys, että jos sä oot tarpeeksi monta yötä hereillä, niin sit käy X-asia. Onks näillä aavikosombeilla mitään erikoisuuksia? Ei. Okei. Mä en tiedä, missä mun koti on. Mä en oikeesti ole ihan varma. Mä en oo yhtään varma, miten päin mä oon täällä aavikolla. Se on ehkä ihan okei. Ja mennään sinne. Onks tää mukaan se paikka, minkä mä löysin jo aikaisemmin? Ei todellakaan. Onks tää uus? Tää on hei pojat uus.
Hetkone. Herranjumala, pysy sä vaan siellä. Löydettiin taas tämmönen. Pääseekö mitään se kautta sisälle tänne? Ei se kai pääse. Pystytään täällä, mä tarvii... Ai saakeli! Herranjumala! Herranjumala! Mistä näitä sikiä? Mitä te tuutte siellä? Jaa! Okei, sinne meni lootit. Se zombi sitten räjähti. Vedetään sitä itseasiassa lukkoon tästä. Ja tukkoon, anteeksi. Okei. Onks täällä enää mitään jäljellä? Mä en jaksa uskoa tois. Vedetään rappuset sinne alas. Tääkin mun rappustekniikka. Ai saakeli taas! Mistä teitä tulee? Te oikeastaan aivan kamalia ystäviä. Nyt loppuu blokit kesken. Vedetään dirtillä. En usko, että täällä on enempää noita zombeja. Hei! Ei! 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 Herranjumala! Mä saan oikeesti jonkun sydärin ihan just. Nyt lähdetään etsiä niitä meidän kamoja. Mitä ihmettä? Herranjumala! Ei voi pelästyä noin paljon jotain Minecraft. Miksi sulla on rautamiekka? Ei, piru vie sinun, creeper, selvä. Näitä sikiä ihan jäätävästi näitä alieneita. Jeesus, mä oikeesti sain slaagin tossa. Mä en oo pitkään aikaa huutanut noin paljon. Okei, nyt jostain vaan välistä. Selvä. Juu, hyvin meni. Jes, näin. Just näin. Jes, hyvin meni. Ne ampuu toisiaan, niin mä voin lähteä. Missä täällä oli se? Se oli jossain ihan tosi syvällä täällä aavikossa. Tässä on laavaa. Nettinkin ohi mä taisin juosta. Mä en yhtään tiedä mihin suuntaan mä juoksin, se on vähän se ongelma. Okei, tuolla on jotain. Mutta onks tää se minkä mä löysin jo aikaisemmin vai onks tää tää mitä mä oon oikeesti noussut nyt etsimään? Tuolla on Endermani. Mä katon sua suoraan silmiin koko tän matkaa ja... Ei se, se käänty pois. Jubi. Ei kestänyt mua, kun mä oon niin cool. Sitten päästään tähän seuraavaan ongelmaan, joka on se, että mä lukitsin kaikki ulos täältä. Sinällään ehkä ihan tosi hyvä veto. Mä voin hakkaa teet rotten fleshille. Oi saakeli! Okei, mitä ihmettä sä teet siellä? Okei, kolme. Vai mä regena itseasiassa siihen asti, että tää loppuu tää ruokapalkki. Okei, nyt voidaan mennä. Let's go! Onks meillä ruokaa? Laitaks sä, et mulle ruokaa? Okei, mennään ylös. Au, mä haluun nää puut mukaan. Joo, mennään nyt oikeesti ylös, mä ihan oikeesti kuolen ihan just taas. Miten mä voin olla näin huono tässä videopelissä ihan oikeesti? Okei, itse asiassa syödä rotten fleshia, se voi auttaa tässä. Regenotaan hetken aikaa. Tässä uudessa päivityksessä on se huono, että vaikka mä en juokse, niin mulla menee nälkäpalkki ihan älytön määrä. Otan shieldin kakkoseen, hehe. Itse mä oon hauska. Mitä kautta mä pääsin tänne? Mä en kyllä lähde tosta ulko-ovesta, koska musta tuntuu, että siellä on joku
Mistä kohtaa mä tulin ylös? Alas. Ei kun ulos. Ja menoks. Okei, selvisiks mä oikeesti just tuolta? Onks tää tää rauhallinen talontekoreissu? Tai talon... Come on. Eiku hetku, nyt mä juoksin ihan väärän suuntaan. Mistä mä tulin? Täältä. Mä oon eksyksissä. Eksyksissä. Just näin. Eksyksissä. Aavikolla. Ei oo yhtään kiva leikki. Tuolla on merta. Kai. Ei. Se on joku lammikko taas. Niin päin mä oon juoksemassa. Miten mä voin olla näin hukassa? Ehkä mun pitäis mennä ihan toiseen suuntaan. Herran jumala, mä edelleen vähän pomuttelen sydän. Se toi oli oikeesti niinku aivan kamala. Näin niinku ikinä. Missä täällä oli se torchi? Mä tiedän siitä, että minne suuntaan mun suunnille pitää mennä. Tänne päin. Sos. Oli aivan kamala. Mä nyt pidän Sheldin kädessä. Ihan vaan, että jos joku päättää, että nyt on aika kettuilla minulle. Niin ei ole! Ei todellakaan ole. Mä taas ihan väärässä suunnassa. Nyt loppu ruoka. Saako sinusta ruoka? En mä kyllä viitti tappaa sun. Sä löyt vasta. Ei ole mitään syömäkelpoista. No ei oo mitään syömäkelpoista mukana. Mä en yhtään tiedä, missä mä oon. Ei niinku yhtään mitään. Ei ku tänne päin. Hei, kappas. Kuitenkin käydä tappaa ton lehmän tuolta. Tästä etenkin päin joskus. Toivottavasti kukaan ei tapa mua täällä meressä. Slurps. Olen vesieläin. Missä täällä on muka zombi? Nyt jos tuut jostain kulman takaa, niin mä suutun. Pysy paikallas. Okei, raakaa liha. 3 kipaletta. Okei, mä en saanut regeniä siitä, mutta mä en ehkä tarvii sitä. Niin mä vaan juoksen. Niin kovaa kun mä kintuista, niin pääsen. Jatketaanko tätä puunhakureissua pikkuhiljaa? Toi puunkeräysreissua. Mä en saanut niitä tavaroita ihan oikeesti. Mä vähän masentaa se. Se on ehkä ihan okei. Ehkä ihan okei, ottaen huomioon, että me selviydyttiin tosta, niin... Voisin ottaa pari kurpitsaa mukaan. Nyt tähän kivoille. Nyt mua kiinnostaa oikeesti, jos sinne jäi jotain arvokasta. Jotenkin ei vaan niinku innosta kiinnostaa. Voisin tappaa sinutkin matkallani. Saatinko me yhtään täältä reissulta sitä akasia puuta? Eiks meillä ole yhtään muka? On. Missä meillä on? Tuolla, 38. Mä en syödä toi lehmä pikkuhiljaa. Mä tiiin, ehkä mä pärjään näille. Nyt mennään vaan kotiin päin. Mä jostain kekkasin, mitä kautta mä pääsen sinne. Tää on oikeastaan aivan kamala. Kamala peli. Survival on niin rude. Et mä en kestä. Okei, onks tää täällä niinku kukkulan toisella puolella tää mun hima? Nyt rupee näyttää vähän tutulle. Mä oon niinku tuolla asustelen. Siellä näkyy itseasiassa mun talon kahto ja vähän taloakin ehkä. Chille. Mä heitän pois Spider-Rain. Sitä mä en tarvi. Paitsi jos Spider-Raista saa jotain siistiä. Mut jos saa muuta kuin niinku syömäkelvotonta ruokaa, niin kirjoittakaa kommentteja. Ois ihan kiva tietää. Hohoi ja vitsi, että oli niinku pitkä reissu taas. Tehdään nyt niin, että...
heitetään kurpitsoja tuohon. Halloween on tulossa pian. Mä en oikeesti edes milloin Halloween on. Mun mielestä se on marraskuun sunnuntai. Tyyli, en mä tiedä. Ei jaksa koskaan niin paljon kiinnostaa se. Toisaalta mä voisin mennä tänä vuonna ihan vain, koska mä saisin karkkia. No, en tiedä. Mä heitin mun lapion pois muuten siellä, mä tajusin vasta nyt. Vitsi, jos nää puut ei riitä, niin tää on ollut ihan turha video. Mä en ihan usko itse asiassa oikeesti, että nää riittää. Okei, ehkä mä itse asiassa teen jopa niinku lapion. Ihan oikeesti. Ei oikeesti edes löydy noin paljon motia tähän videopeliin, että mä jaksaisin hakkaa niinku maata noin kauan. Tyyppäsit siihen, sit vedetään pikaksella sut sit. Okei. Nyt se on officially selvä. Okei. Nyt se on officially selvä. Nää puut ei riitä. Okei. Ja sängyt leijuu. Ettäs vain tiedätte. Oh god. Tää on niinku ollut taas niin mielenkiintoinen video, että... Oh my god. Joo. No mut ehkä mä lopettelen tän videon tähän. Jos jollain on ideaa, miten mä saan pumpkinista curved pumpkinin, niin kertokaa toki, jos se täällä ole. Pumpkin seed. Tai, niin. Okei. Eiks näistä saa jotenkin niinku... Hetkinen, oliks se jotenkin... Miten sitä piti kaiverta? Jollain sitä piti kaiverta. Saksilla! Hei, testa tääkki. Niin kun lopetellaan video. Te tiedätte jo varmaan vastaukset, että se ei välttämättä tuu toimii. Mutta... Ainakin testaan sitä. Yrittämisen arvoinen idea. Hei, se toimi. Hui siistii. Nyt mä saan pumpkin seedeikin. Nyt tää on hieno tää kämppä. Ei toi soittaa. Jotain tohon pitäisi keksiä. En tiedä pitääkö. Joku banneri olisi siisti. Tosta tohon oveeteen. No en tiedä. Mut hei, kiitti kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään se tulevaisuuden videoissa. Joten se olisi siihen asti. Ciao, kelis, ciao ja heipä hei.